Moi. Ensi lumi maassa, ilman lämpötila nollan tienoilla. Pikkusen ripottelee vähän jotain vettä alas. Mä aion tehdä jotakin, mikä kestää hyvin vähän aikaa, mutta milloin ihan valtavat efektit mun elimistä. Jotain, mikä parantaa immuniteettia, vähentää kipua, nopeuttaa palautumista, vähentää tulehdusta, lisää testosteroni ja kasvuhormonin eritystä, tuo valtavan hyvän olohormoni endorfiiniryöpyn elimistöön, lisää valppautta, parantaa unta, stimuloi elimistön yhden tärkeimmän proteiinin eli kollageenin tuotantoa ja muutama muukin erittäin hyvä positiivinen vaikutus. Mä aion mennä tonne varmaan noin 4-asteiseen veteen hetkeksi aikaa pulahtamaan ja tein tätä säännöllisesti. Itse asiassa tieteellinen tutkimus on tullut siihen lopputulemaan, että tai siitä löytyy todisteita, että 4,4-asteisessa vedessä 3 kertaa viikossa parikymmentä sekuntia saattaa lähteä tuomaan noita vaikutuksia noin kolmes kuukaudessa, 12 viikon aikana. Toinen vaihtoehto on mennä tuommoiseen kryotankkiin, missä lämpötila laskee sitten 110-120 asteen tienoille ja 2-3 minuuttia siellä, mutta lähden kokeilemaan. Ennen kuin mä oon jo tullut tähän, niin mä oon valmistanut itteni tonne veteen menemään sillä, että mä oon tehnyt hengitysharjoituksia. Tietoisesti pidentänyt uloshengitystä, rauhoittanut hermostoa ja se on oikeastaan aika avaintekijä, kun sä menet tonne veteenkin. Sinne ei kannata heti mennä sillä lailla suinpäin, että mä oon siellä hirveän pitkän aikaa. Kannattaa vaikka aloittaa kylmällä suihkulla, mutta nyt kun tohon on tottunut, niin aikaa voi pikkusen pidentää. Aikasta, mutta ei se vieläkään kylmää. Yes.